Tere. Mä oon jo avannut tän, kun mä testasin tätä. Mä tein tästä shorts-videon, yritin tehdä. Se ei toiminut, koska kuulemma yli 60 sekunnin videoihin ei voi lisätä ääntä, joten testataan nyt tätä uudestaan. Tää on siis original, alkuperäinen Prime. Ei se ihan alkuperäinen, koska se on muovipullossa. Mutta tää on tölkkiversio, energiajuoma versio. Ja jos makua kuvailisin, niin tää olisi niinku, tiedätkö, tää maistuu, tiedätkö, tiedättekö te, jos vaniljajäätelön jättäisi sulaan hetkeksi aikaa. Ja sitten tää on niinku yhdistelmä sulanutta vaniljajäätelöä ja Monsteria. Joo. Eiku Red Bull, niinku Red Bull semmonen, se sivumaku on semmonen niinku vaniljajäätelö. Sulanut vaniljajäätelö. Juu. Että en ostais ite. Tai no nyt tietenkin ostin videolle, mutta niin, että muuten en ite ostais ikinä. Vaan jos tarjottaisi jossain, tieksä, juomana, ois kaveriporukassa pakko vähän juoda tätä. Sitten joisin, mutta muuten en ite joisi.